Jos haluat ostaa NR-coinsia, niin täältäpä niitä saat ostettua. Ja käyttämällä koodia hyppis saat 5% alennusta. No niin, hyvää päivää arvon katselijat, ja tällä kertaa olisi taas pelailua pitkästä aikaa. Mä oon tehnyt todella paljon backopeningeja tänä vuonna, mutta nytten kun tässä on hieman enemmän aikaa tässä näin, niin pystytään pelailuakin tässä harrastamaan. Ja sitä on tosiaan hieman toivottukin, joten tässäpä sitä olisi. Katsotaan millainen tiimi on nyt sitten tällä kertaa. Siellä on viime videossa saatu Teemu Selänne, aikanaan kodiklassia saatu, ja Olli Jokinen on ostettu. Sitten on muitakin näitä, joita on melkein kaikki näistä on oikeastaan saatu paketeista tai jostain seteistä tai mistä liekään. Siitä niin. Kai tässä mitään kummempia mainitsemisia ole puolustuksessa. 86 upannut Henri Jokiharja ja Pyraami. No tämän sain tossa tämän viikon rivalspalkinnoista. Näin nyt oikein se mikään hirveen kummosen näköinen ole, mutta ajaa varmaan asiansa tuossa. Ja sitten maalivahtina meillä on vieläkin Ben Bishoppi, vaikka ei oikein ole ehkä ollut kaikista vakuuttavin kuitenkaan, mutta enpä oikein keksinyt mitään muutakaan. Ei se nyt mikään hirveen sula sentään ollut, että menkö siinä nyt sitten. Käydään tekemässä nopea toi kultasetti tosta. Olisikopa mahtaa jotain kivaa siellä. Ai niin tässä, kattokaapas tätä, siis mitä hemmettiä. 69 overainen kultapelaaja. Tämä saa 14 päivittäisestä paketista. Ja siis niin kun, eiks kultapelaaja pitäisi olla 7-4 minimissään? Tää niinku, tää on niinku ihan outo. En mä tiedä, jos jollain on tässä jotain parempaa faktaa olemassa, niin kertokaa ihmeessä. Tämä mielenkiintoinen kortti kyllä. Tästä nyt sitten auki. Sieltä 7-5 ja 8-3 Seth Jones. Vai niin, Seth Jonesia kyllä tuntuu tulevan todella paljon. Tää ei siinä muuta sitten, kun pelataan tosiaan tätä rivalsia nyt sitten, niin saadaan samalla näitä velvollisuuksia ns. Hoidettu. Sinne niin, ja kyllä Olli Jokinen, näytti vähän, että liian myöhään lähtee laukaus, mutta kyllä Olli hoitaa. Ja sieltä, kyllä tärähtää Patrick Laineen laukaus makiasti, kyllä, ai että. Loistava alku saatiin. Täytyy vaan varoa yleensä, kun saa loistavan alun, niin loppua kohti huononee. Ja varsinkin aina, kun mä oon kahden maalin joholla, niin mä en ikinä pysty pitämään sitä, mutta nyt yritetään ihan tosissaan pitää. Ei saakeli. Ai. Ollihan sieltä. Alivoimalla. Ai että, kyllä nyt menee hyvin. Ai, saako rankkari? No semmonenhan sieltä tulee. Nyt onkin sitten tiukat paikat. Ei mene, kyllä. Tuo Jokiharjulla tilaa ja sinne, mutta ei saa Olli hattutemppua viimeisteltyä, ja nyt on paha paikka. Ai että. Ei jumaliste, kun nyt menee noi poketsekin. Niin. Perseelleen. No mitä? Mitä helkuttia taas? Nyt alkaa menee taas helppoja tuolle Bishopille, niin se ei kyllä hyvää lupaa taas. Ei oikein oo ehkä ollut kaikista vakuuttavin kuitenkaan. Siitä että kyllä, loistava nousu Forsbergiltä. Nyt siitä ei. Mitä? Mitä helvettiä siellä taas käy? Nyt come on. Siis nyt toi Bishoppi alkaa sulamaan niin maan perkuleesti kyllä.
Katsotaan nyt. Sieltä se vaan lirahtaa, ei voi saada sitä kiekkoa haltuun, ei sitten millään. Vittu ja taas kampitus. Mitä? Taas kun mä kampitin? Ui veljet taas. En edes huomannut. Just. Vittu me hävitään tää peli hitto näihin kampituksi. Toku siellä pitää olla Patrick Laine aloittamassa. Voittaa aloituksen. Ihme ja kumma, mutta... Ei, no niin. No niin, se oli nähtävissä se. Ei vaan saatu kiekkoa sitä välistä sitten millä. Ei juma, hyvä pissoppi. Ottakaa se kiekko nyt, Herran Jumala, ja sieltä taas tulee. Kyllä vetää solmuun tämmönen taas, kun ei voi ottaa kukaan sitä kiekkoa, ja sitä varten tulee taas hemmetin kampitus. Ei, miten tässä taas näin kävi? Noni, justiinsa niin! Eiku, mitä täällä tapahtui? Hyväksytäänkö sitä vai eikö sitä hyväksytä? Hyväksyttiinkö se? No hyväksyttiin just. Ei jumaliste, tää meni taas niin päin persettä, kuin vaan voi mennä. Mitä sä oot noin kaukana vastassa? Ei jumaliste, nyt otetaan se aika lisää. Nyt! Ei mene! Ja sieltä saadaan ylivoimakin loppu. Nyt on sitten tehtävä. No niin, ja nyt mennään. Nyt hitto mennä, ei. Siihen, ei! Sieltä ja kyllä! Ei juma, sieltä se tulee. Mitä hän vittua nyt hyppis? Se olisi sitten jatkoaika. Tää on paha. Nonni, jos ei kauaa kestänyt. Se ei kauaa kestänyt. Just joo. Perseelleen meni. Ei voi mitään. Mutta joo, meipä tässä. Ei tullut toivottua tulosta, mutta ei voi mitään. Jos tykkäsit videosta, niin paina toki tykkää nappia ja tilaa kanava. Nähkäämme ensi videossa. Se on moro.